Oh, vitsi, mun tukka tuoksuu hyvälle. Oikein hyvää huomenta ja tervetuloa mun My Day-videolle. Tällä videolla te pääsette näkemään, minkälainen on minun maanantai. Todella mielenkiintoista varmasti kaikille, mutta kyllä tää nyt on mielenkiintoista. Tää päivä lähtee käyntiin sillä tavalla, että mä siivoon, koska täällä on ihan siis sairas sotku. Ja mä oon tällainen ihminen, että mä jätän aina kaikki kaapin ovet auki. Mua häiritsee se ihan sikana, mutta en mä sitä tajua silloin, just silloin, kun mä oon sitä kaapin ovea avaamassa. Vaan mä tajun sen vasta myöhemmin, niin shoutout kaikille teille, jotka kans jätätte kaikki kaapin ovet auki, että ja nyt tehdään huippuhieno transition. Kippis. Tuossa oli omelaviini etikkaa ja vettä. Sitten aina ennen kuin mä syön, niin mä joogaan. Ja mulla on tämmönen, tällä hetkellä tämmönen ilmanen 2 viikon kokeilujakso tonne jogaajaan, jossa on niinku ihan hirveesti eri tunteja. Niin mulla on ihan hirveet vaikeudet päättää, että niinku, mitä mä haluan testata tänään. Olisiko dynaaminen hatha? Meditaatio ja jooga kyllä kans, niin ne tekee ihmisen onnelliseksi. Siis kun on esimerkiksi vaikka koko vartalo hieronnassa, niin siitä tulee semmoinen olo, että niin meditaatiosta tulee sama olo. Ihan semmoinen kokonaisvaltainen rentoutus. Sä oot ihan, mikä maa, mikä valuutta. Nyt mä aion palauttaa pulloja, koska mulla on niitä tuolla. Mä palautan pullot ja ostan niillä passion hedelmää. Ja sit mä näytän teille, miten mä teen mun ihanan aamupalan. Siis smoothiethan on niinku ihan mun ultimate lemppari niinku aamupala, mutta mun blenderi hajos ja mä tilasin jo tyyliin viikko sitten uuden blenderin, mutta se ei vieläkään tullut. Mut nyt mä teen sitten aamupalaa numero 2, joka on melkein yhtä hyvä kuin smoothie. Varmasti monen mielestä tämä on parempi kuin smoothie. Eli lettuja, mutta terveellisiä sellaisia. Ei mitään vehnäpullapaskaa. No niin, nyt mä näytän teille mun aamupalan. Noin, eli tähän aamupalaan tulee 1 kananmuna. Ja 1 banaani. Ja tuohon reseptiin ei oikeastaan tarvitsisi mitään muuta, mutta mä laitan tänne sekaan myös ihan teelusikallisen psylliumia, että siinä olisi enemmän kuitua. Ja sit koska mulla on täällä tällaista ikivanhaa proteiinijauhetta, joka on mennyt jo vanhaksi, niin mä nyt aina vähän tungen tätä joka paikkaan. Niin mä tungen sitäkin tänne sekaan nyt. Tyyli 1 teelusikallisen, ehkä vähän enemmän, mutta toi on ihan, sitä ei oikeesti tarvitse sinne. Sitten mä laitan tänne pikkasen kanelia. Noin, nyt siellä on kanelia. Ja pöydälläkin on kanelia. Kaikkialla on kanelia. Otetaan sauva sekotin. Mä lisään tänne ihan tipan vettä, mutta tätäkään ei tarvii oikeesti. Mutta toi proteiinijauhe nyt vaan vähän on niinku liian tiivistä. Ja tietysti aina mä unohan tän ripaus suolaa sekaan. Ja
jälleen kerran, huomaatteko? Jälleen kerran. Kaapinovi auki, kaapinovi auki, kaapinovi auki. Ja tässä on kaapinovi auki. Siis niinku, että... Mikä mua vaivaa? Niin. Tää ei oo mikään maailman nopein puuha nytten, että tässä menee about 20 minuuttia, että nää letut on valmiit, kun niitä pitää niin hitaasti tässä lämmittää, että muuten ne palaa, että kerran mulla meni puoli tuntia tän ruoan laittamisessa. Siihen päälle Alpron Go on vanilla proteiinijugurttia ja sekaan tulee vähän marjajauhetta. Tossa on mustikkaa, musta herukkaa ja marja-aroniaa. Ja mä laitan sinne vielä vähän tyrniä sekaan. Ja näin on syntynyt todella terveellinen ja ihana aamupala. Niin hyvää ja terveellistä, ihan superterveellistä. Tässä on vaan hyviä aineksia, ei mitään epäterveellistä. Nom nom nom! Siis kattokaa nyt näitä värejäkin tässä, ei herra jumala. Mä sain kuningasidean. Mä haluun seivaa mun kulmakarvat pois. En kyllä kokonaan, mutta mä seivaan tästä näin nää loput pois. Kun kaikki, jotka on TikTokissa, niin ne tietää, että semmonen snatched eye look on nyt niinku tosi trendikästä. Että niinku, mikä se, onko se Bella Hadid vai Gigi Hadid? Ja Kylie Jenner, ei ku Kendall Jenner. Niin niillä kaikilla kulmakarvat menee silleen pikkasen ylöspäin. Ja sitten tekee siihen semmoset eyelinerit. Niin mä haluan kokeilla sitä, niin... Mullahan ei mitään kunnon tommoista kulmakarvaväriä, että mä oon aina tehnyt vaan luomivärillä mun kulmakarvat. Niin mä ajattelin, että mä nyt kipasen äkkiä rediin, ostan sieltä tota jonkun hienon kulmakarvavärin, siis kynän tai jonkun Anastasia Beverly Hills tapanään homman. Niin käyn hakee sellaisen ja sitten seivataan. On kolmat! Veikkaan, että koko redi tulee olemaan ihan autio. Mut sepä ei mua haittaa. On niinku aivan autiota täällä, ei oo ristin sielua. Tää on ihan niinku jossain kauhuelokuvassa. Siis mulla ei niinku aavistustakaan, missä se hemmetin sokos on. Siis tää on kyllä yksi sokkeli. Ostin tällaisen. Eli mä nyt sheivaan mun kulmat, sit mä laitan meikkivoiteen päälle ja sit mä laitan tätä. No niin. Ei kai siinä mitään. Noi varmaan pitäisi nyppiä noi kaikki. Mä en yhtään tiedä mitä mä tässä teen. Nyt on kulmat. Sheivattu ja nypitty. Tarkoitus olisi siis vetää tosta niinku vähän korkeammalle toi kulma ja sitten meikkaa silleen, että on todella snatched. Mä ostin siis tällaisen Maybelline Tattoo Brow. No niin, nyt lähtee testiin sitten. Ensin. Oi, tulepas tästä mukavaa jälkeen. Ei saa. Okei, tää selkeästi vaatii harjoittelua. Onko tää yhtään korkeammalla kuin mun normikulmakarva? Tän kulmakarva näyttää ihan hirveelle. Mutta siis pointti on se, että mun ei olisi pitänyt tehdä tällaista kaarta. Vaan niinku... Ei saa. No niinku jotenkin tälleen...
Toi on niinku siis... Okei, tää meni ehkä vähän paremmin. Tää on siis Fox Eye. Teille kaikille, jotka olette asuneet kiven alla, ettekä tiedä mitä mä tässä teen. Hei, jos ihan totta puhutaan, niin ei nää kulmat niinku supertyperältä näytä. Ehkä niinku... Lisää harjoitusta niinku ehdottomasti. Mut silleen kun miettii, että mun normikulmakarva menis niinku tästä tyyli alas, niin kyllä tää niinku herättää. Joo, kyllä tästä tulee ehkä vähän vihaisempi niinku yleisilme. Mut eikö se ole ehkä vähän semmonen high fashion? Nyt vielä pitää tehdä semmonen cat eye, et niinku se eyeliner tulee tälle puolelle kans. Ja siinä mä oon aika huono, niin tota... No niin, tässä olisi nyt lopputulos. Okei, mun eyelinerit on tosi huonosti tehty. Siis kun katsoo tarkkaan, niin ne on oikeesti huonosti tehty. Mut silleen, että kun katsoo kaukaa... Niin onhan toi aika jees. Eli nyt vaan kaikki lapset ja pojat. Lapset ja aikuiset siis. Sheivaamaan vaan kulmakarvoja pois. Nämä sisäkulmat, nyt ne pitäisi tehdä ehkä vähän jollain pehmeämmällä, että ei noin lujalla eyelinerilla, niin ehkä siitä tuli kans kivempi silleen. Vai mitä? Kirjoita kommenttikenttää, jos sä rakastat näitä kulmakarvoja. Jos et rakasta, niin sitten ei tarvitse kirjoittaa. Mä löysin kaupasta tällaisia vapupastoja. Niin, mulla jos mä syön ihan tavallista pastaa, niin mulla tulee ihan hirveä niin pallomaha ja mä oon ihan... Ja sitten mä alan vähän piereskelemään ehkä. Onkohan mulla keliakia? No ei kyllä varmaan oo. No mut kuitenkin. Mä löysin kaupasta tällaista papupastaa, niin tää on siis 100% papua. Niin tota, tätä voi hyvillä mielin sitten syödä. Ja tämän seuraksi mulla on täällä nyhtökauraa. Nyhtiksen kanssa, mitäköhän mä keksisin tästä nyt? Jos olisi kookoskerma. Kookoskerma kastikkeessa, joo! Eiku kookos, siis kookosmaito. Tomaatti kookosmaito soosissa. Oi että. Tästä tulee upeeta. Ja mausteena käytetään valkosipulia ja vielä vähän valkosipulia. Jotkut sanoo, että nämä kiinalaiset valkosipulit, että ne kiinalaiset lannottaa niitä valkosipulia omalla kakalla. Tai siis ihmiskakalla. Et en sit tiedä, pitääkö se paikkaansa. Körsbärstumater. Siis kattokaa, miten upeat värit tässäkin ruuassa on. Siis mun filosofia on se, että ruuassa pitää olla värejä, koska se kertoo siitä, että se on terveellistä. Vai että mitkä tuoksut? Oh my god! Sitten mä laitan sen ruoan sekaan kanssa salaatinlehtiä. Ja sitten mä laitoin siihen päälle vielä puolikuivattuja tällaisia, mitä se nyt onkaan, aurinkokuivattuja tomaatteja. Ja sitten päälle, vähän niinku juuston korvikkeena, niin mä laitan tätä oluthiivaa. Ja tadaa! Oikein ihana soossi. Pohjalla täällä mulla on hirveä määrä salaattia. En ole vielä maistanut tota pastaa, että miltä se maistuu, mutta sanoisin, että jälleen kerran aika ihana ja kaunis ja terveellinen ateria. Siis jos tää pasta on hyvää, niin tästä tulee ihan mun vakkari. Vakkaripastaa. On kyllä hyvää. Ei toi niinku spagetilta maistu. Siinä on vähän sitkeämpi koostumus kanssa kuin mitä normispagetissa, mutta siis tosi hyvää. Ja kun miettii, että tää on oikeasti soijapavusta tehty, että siinä oli hiilaria vaan jotain 18 grammaa ja paljon proteiinia ja tällaista näin, niin ehdottomasti tää on niinku paljon parempaa kuin joku vehnästä tehty pasta, jossa ei ole mitään ravintoarvoja.
ja joka vaan aiheuttaa turvotusta ja mielipahaa. Okei, no ei se kyllä aiheuta mielipahaa, mun mielestä kyllä pasta ei vaan ihanaa ruokaa, mutta mä tahdon kiittää sua, että sä oot kattonut tää mun video. Jos et vielä tilannut mun kanavaa, niin tilaa se, ois tosi ihanaa. Arvostan suuresti teitä jokaista, jotka tilaa mun kanavan. Ja en tiedä. Mä jään nauttimaan tätä ja sit mä alan editoimaan tätä videoa, mitä mä oon tänään kuvannut, joten oikein hyvää alkuviikkoa sinne ja nähdään taas pian ja pistä peukku, jos tykkäsit tästä maideista.